Toivottavasti kaikille ystäville. Varokaa! Täällä on tulossa myrsky salamakeiju. Me tullaan! Kaikki me tullaan! Sitten keiju meni kaiken mullekin kertomaan, että sitä ei saanut. Kaikki on minun syytä, että kaikki ei voi olla minun syytä. Kaikki on tehty pahaksi. Ai tää. Kaikki on tehty pahaksi. No, tulepas tänne. Miksi aurinko käy? Tule tänne. Tule kokeen. Okei. Toi sano. Hän syytti sitä, kun se oli tietänyt kaiken. Hyvä, kun kiitos. Hän oli tehnyt kaiken, mitä halusi. Sitten kukkakeiju meni nukkumaan oman sänkyyn. Kiitos aurinkokeiju. Kiitos kaikki. Loppu. Tiimattiin, missä sen vesikeijun koti on täällä. Näkissä koli. Ei se ole siellä. Se on tuolla. Ai, no missä Helinen? Tuolla. Ai, missä sen maalaikeiju? Tuolla. Ai tässä. Joo. Mutta siellä tiimantissa ei voi olla siellä. Se on siellä.